Serafinan sijainen on valmis. Hyppy katolle, koeotto 1 ja olkaa hyvä. Tavaton. Hiljaisuutta ja olkaa hyvä. Onko tämä varmasti hyvä ajatus? Otto 37, olkaa hyvät. Okei, tuokaa Serafina. Voinko soittaa agentilleni? Ai, että olet vetävä. Viikses, usko vaan, murjottaa on paras paljastaa. Kisu verraton, koiramainen. Urfi! Poikki! Tuokaa hiusten kuivaaja. Hurmaava näkyy. Sekin rontti. Kaivoskohtaus Otto 1, olkaa hyvät. Poikki! Nick, piti hypätä vaunun sisälle. Ai joo, kyllä mä tiesin. Minäkö se sieltä? Katselen minua. Onnen poika. Upeaa. Sori! Olipa tosi romanttista. Tosi komea, tosi upea, tosi vastustamaton. Tee plie ja kas. Älä kadu vaan. Ole arvokas.